Hei, Kuka sinä olet? minä olen Ang. Mistä sinä olet kotoisin? Minä kotoisin Vietnam. Oletko sinä vietnamilainen? Joo, Puhutko sinä suomea? joo. Minä puhun suomea ja minä puhun englantia. Todella hyvä. Mistä sinä opiskelet suomea? Minä Koulusta? kulussa 5 kuukautta. Wow, mutta sinä osaat todella hyvin nopeasti. Joo. Missä sinä asunut? Missä sinä olet asunut? Nyt. Tampereella, Ja. Vantaalla tai Ja. Helsingissä? Minä asun Helvannassa ja Tampereella. Tampereella. Oikein hyvä. Ja tykkäätkö sinä somesta? Joo, minä tykkään. Miksi? Koska sataa lunta. Sinä tykkään somesta. Minä Joo. tykkään sataa lunta. Mutta Vietnam Vietnamissa. Joo. ei sata lunta. Joo, Vietnamissa ei koskaan sata lunta. Ei sata lunta. Joo, ei koskaan. Mutta minä... Joo, mutta onko todella kylmä? Kylmä. Joo, minä tykkään kylmä. Joo, hyvä. Minä ei tykkään kuuma. Joo, mutta mitä on vaikeaa sinulle täällä Suomessa? Ei vaikea. Ei vaikea. Ei vaikea. Oho, hyvä. Onnea sinulle. Joo. Kiitos paljon. Kiitos. Nada.